Moikka! Ajattelin tehdä nyt pitkästä aikaa taas videoa, kun on tullut vähän kyselyitä, että josko niitä tulisi pian lisää. Ja mulla on ollut tässä ääni poissa hetken aikaa, niin en ole sitten viittinyt tehdä videoitakaan, kun ei ollut paljon ääntä millä puhuakaan. Mutta tänään nyt otetaan sitten kortti tästä Diana Cooperin yksisarviset korttipakasta ja katsotaan minkälaista viestiä saadaan tälle päivälle. Läheisyys. Yksisarvisesi on hyvin lähellä sinua. Katsotaan vielä siihen toi lisäviesti. Tämä kortti kertoo, että yksisarvisesi on lähelläsi. Rentoudu sen rakkauteen ja luota siihen, että tämä viisas ja kaunis henkinen toverisi auttaa sinua. Voimalause tälle kortille on: tiedän, että yksisarviseni on lähelläni. Nyt mä toivotan kaikille oikein ihanaa sunnuntaita ja nauttikaa auringosta ja tästä kesästä, kun se nyt ei ole kumminkaan kovin pitkä, mutta eletään se ihan täysillä. Moikka!